Ja iltaa. Ja sitten kokeillaan tällaista tehomyllyä kuin PowerPC. Näyttää täältä. Ja ilmeisesti se lähtee päälle tästä. Ups, nyt mennään kamera. Puhelin tippuu, mutta... No niin, lähtihän se. Ja näin. Heijastuu tuo kuvausvalo tuosta ruudusta. Kutonen. Tää on 90-luvun lopulta jotain 98 vuoden kauraa. Eli ihan uutta tavaraa voidaan sanoa. Ja sitten meillä on lähtenyt tämä laitos käyntiin ja aletaan katsoa mitä tältä löytyy. CD:tä pystyisi kuuntelemaan. Asemahan onkin sinne sisään rakennettu. Tiedostoja voisi jakaa. Etäkäyttö laskin. Toinen laskin. Näin, Sherlock. Sticky notes. Verkkoselain. Ei taideta päästä nettiin. On sen verran erilainen tämä verkkoliitäntö tässä kuin nykyisin. Tämmönen on ollut selain silloin. Mistä se osoite kirjoitetaan? Ei kun tää on, ei tää olekaan nettiselain, tää on verkko selain. Joo. Näin. Mitenköhän me saatais tästä joku ohjelma käyntiin. Ei tällä oikein oo mitään erikoista tietoja tästä koneesta. Sisäinen muisti 48 megaa, no sehän on ruhtinaallisesti 99, että olisi niinku näinkin uusi kuin 99 vuoden mallia. Okei. Mitäs täällä on? Apple Talk. Joo, selain. Joo, no ei se toimi, kun ei ole nettiä. Joo, eipä siinä. Tällaisia on ollut tietokoneet joskus. Puhelinlinjan avulla tai paikallisen verkon kautta. Okei. Näin. Katsotaan taas minkälainen on tekstin käsittely ollut.
Tämä on jo aika kehittynyt ollut tuohonkin aikaan. Joo. Mitäs täällä on? Joel ja Joonas. Lego Doctor, no niin. Jes, Lego meininkiä. Ysi kolme. Okei. Tällaista. Jees, no eipähän siinä. Tällainen oli siis PowerPC näihin kuvia tunnelmiin.